No niin, morjes. Tervetuloa ensimmäiseen YouTube-videoon. Ollaan täällä SM-avauksessa Tampereella Kaanaassa ja tultiin eilen aika myöhään tänne, joten kello on joku 7:30, niin mennään katsastaa pyörät ja ilmoittautuu sitten kun ne aukeaa. Mennään nyt kiertää rata ja otetaan vähän radasta videoa, miltä näyttää. Jees, eli nyt saatiin rata kierrettyä ja rata oli ihan perfect. Tää Tampere on kyllä joka vuonna hyvä rata ja näytti edelleen hyvältä. Kiva kun tehdään jotain pieniä muutoksia vähän, niin kivempi ajaa sitten. Mut hei, nyt mä lähden tohon aamulenkille vähän ja katsellaan. Ai että, on hienon näköinen. Run it up, check the scope, money talk, money mo. Yeah, main crew say they with it, kicking down the door. Run it up, check the scope, money talk, money mo. What? Main crew say they with it, kicking down the door. Let's go. Had to switch the whole lane when I'm driving the machine. True vision, big dream, kingpin to the scene. They be talking on the net, I just count the green. Cash. From a phantom to a ghost, you know what I mean. Yeah. On a whole nother level. Let's get it. Endless chances that I took with the whole team. My team. Snake shedding they skin, see the fake gleam. Real balls new with off-white so clean. Rhyme with the heavy metal, make a big scene. Haters see me winning when my dogs survive. Feed the haters. Let them subscribe. Man, I had to play my moves right, give me my crown. Give me that fire, the whole game up. Cities my playground. My town, my town. They be making wild claims out of nowhere, I don't hear them. Nah. Uncle taught me about the snakes, why I shouldn't fear them. Fact. In the middle of my class, clear them, all this steer 'em. Fans wanna see the show, no rehearsal. I just look here, I'm here. Run it up, check the score. No niin, nyt ollaan saatu nuorten SM-aikaa jo ajettua ja olisinkohan mä ollut 12 siinä. Ihan ok ajoa, jotain pieniä virheitä tuli, mut eris sit paremmin. To the top floor, she know how I feel. Walking with that fire, dragon breath, that's the deal. Fire got up under the hood, it's some Porsche for real. Jees, eli nyt on saatu nuorten SM eka erä ajettua ja ihan ok, huono startti oli kyllä, mut siitä niin lähdettiin pikkuhiljaa nousemaan. Ei oikein silti saanut tatsia niinku ajoa. Vähän kurvit epäonnistui ja kyllä kunto kesti silleen ihan hyvin, et jaksoi ajaa, mut mä olin 9 sit siinä ja
Katsotaan toiseen erään, jos menisi vähän paremmin. Taulukierrokset nousevat ja kuka nuorukaisista on siellä. Circle business. Back it up to our business. Yeah, we gone. Nyt on molemmat erät ajettu Kaanassa. Kerro miten päivä meni. No ihan hyvin aika, jos sillä 12 ja eri parannettiin. Molemmissa erissä olisin ollut 9 ja ihan ok ajoa. Ei oikein rytmiä saanut päälle, mutta katsotaan millainen huomenna liitää. Okei, eli tässä on tää pyörä, millä mä ajoin. Huomaa, että on perässä ajettu, pitäisi vetää vähän eri linjoja ja tällä ja näin, mutta siinä näkyy pyörä, jolla ajetaan huomenna ja tässä ei tule mitään jälkiä huomeisen jälkeen. No niin, tää päivä alkaa olla aika lailla paketissa jo ja käytiin katsostaa pyörättä ilmoittautumassa ja rata ollaan käyty jo kiertäänsä. Huomenna sit vedetään oikein kunnolla ja toivotaan podiumipaikkaa. Mut sit pitää ajaa kyllä oikein kunnolla, mut sehän me tehdään. Jees, eli nyt ollaan menossa nukkumaan. Ei mitään, katsellaan aamusta ja vedetään isolla kaasulla. Hyvää yötä. No niin, huomenta. Kello on 7.50 ja lähdetään tässä näin aamulenkille. Sen jälkeen syödään sitten ja vähän otetaan aamuvenyttelyä ja tämmöstä ja sit lähdetään aika-ajoihin. Otetaan sieltä vähän pätkää ja是会勇敢的往前进，天上不会掉馅饼，转上跟着马的一个都别停，不对他们理睬，几个人问我怎么变得奇怪，生活这次对你们没有意外，一言地外让你们都充满期待。专注，打开了全新的窗户，他们刚对我说，这辈子可能长治疗。我想我们都会变得善良，坐上地毯浑身都在发光，无论找寻属于我的方向，跟我一起向上跳跃飞翔。Turn in my eye， 你给我抬起头，说声哇擦，还在不停喝酒，感觉太笨，但全都是借口，还在不停攀升，就像 Mario。Turn in my eye， 你给我抬起头，说声哇擦，还在不停喝酒，感觉太笨，但全都是借口，还在不停攀升，就像 Mario。No niin, eka erä saatu ajettua ja lähtö oli huono, oli siinä aika viimeistä joukossa, mutta siitä kurvista pääsi sitten hyvin sisältä ohitte porukasta. Olisin ollut se puolessa välissä ja sitten aloin nousta siitä ja kaaduin sen jälkeen. Sitten menetin muutama sija siitä ja maalissa mä olin sitten 8 vissiin. Ihan ok ajo oli. Nyt tähän toka-erään vedetään vähän paremmin vielä. Kiitoksia Stormmotor näistä Kennyn ajovaatteista. Näyttää aina hyvältä kun ajaa, niin joka erään uudet kamat. Kyllä näyttää hyvältä. Osta sinäkin. 但我还是会勇敢的往前进，天上不会掉馅饼，船上最能把你一个都别停，不对他们理睬，几天不想问我怎么变得奇怪，生活这次对你们没有意外，一言地外让你们都充满期待。不断的追逐，打开了全新的窗户，他们都对我说，这辈子可能长只鸟裤。我想
们都会变得善良。走上地毯，浑身都在发光。我的就是注意我的方向，跟我一起向上跳跃飞翔。操你妈，都给我抬起头，说声我操，还在不停喝酒，感觉太笨，那全都是借口，还在不停陪着，就像 Mario。操你妈，都给我抬起头，说声我操，还在不停喝酒，感觉太笨，那全都是借口，还在不停爬升，就像 Mario。 Joo, toka erä ajettu. Olisinko halua vitonen. Oli ihan saakelin rankka rata ja ei niinku kuntoa oikein ottanut, mut vatta meni ihan kipeäksi tossa noin, mut kyllä tyrkättiin menemään.